Amerikki kuunnellaan. Okei, okay, ihmeessä. Kannattaa kokeilla sitä uudelleensyntymisominaisuutta, jos sulla on se auki. Evo, onks se meidinkin? Uppraakin, aiku tämän pikmeisöön? Hups, rudumme siis. On. Näkö, frosta paan pikkuupisi? Medikkehän oli hyvä silloin, kun kuka ei tehnyt, mutta ei tehnyt glitchejä tai noita juttuja. Voisi katsoa, mitä tässä löytyy. No ja kannatko on sen tähden. Mä en ole kyllä. Thank you.
esto. Espera un segundo. No, Amerikkel tosi jokimus. Ei niin. Ja holaatko mä otin sen sijaan taktiin kysymyksiin? Ainakin huomannut, että näitä remakesissa toimii se yksi ammatti paljon paremmin.